Jahas, se olisi päivää taas. Tällainen pikku vinkki teille kotikorjaajille taas. Olen näyttänyt tämän muistaakseni joskus kauan sitten, kun täällä pystyakselilla näissä perissä on täällä kohtaa laakeri tuolla sisällä. Semmoinen putkiholkki laakeri, kohan se nyt oikealta nimeltään. Semmoinen, mikä on täynnä semmoisia niin kuin männäntapin laakerin näköinen. Elikkä semmoisia pieniä rullia täynnä semmoinen metalliholkki, niin se on tuolla. Ja sen perään tulee sitten jammussa tämmönen ja sit tulee toi yläpään laakeri, mikä on simmataan sinne, toi kooli. Ja sen jälkeen tulee sitten tämä stepapukki ja vesipumppu. Ne on kaikki tässä pystyakselilla. Niin sen pois ottaminen, no pois voi ottaa, jos ei halua sääliä sitä, niin sopiva hylsy ja jatkovarsi ja leka, joka kajauttaa sen pois sieltä. Mutta tämmöinen kierretanko, tässä kohtaa 8-millinen, se on niin iso kuin vaan aina mahdollista. Niin se on jämäkämpi. Muutama iso prikka, mutteri. Mä näytän tuolta, se on jo menossa, ajattelin, että ei tästä nyt tarvi mitään, mutta sitten ajattelin, että kumminkin, että tarvii. Että näytetään nyt. Niin otetaan siitä lähikuvaa jotenkin. Mun työpöytä on taas kuvauspöytä, mikä tää on, niin ihan täynnä kaikkia romuja. Niin otetaan se kamera niin, että näette tonne, mitä tapahtuu ja kuinka se on tuolla. Ja mä en nyt viitti ottaa sitä pois, se on niin kuin menossa siellä jo. Mutta tässä on nyt, kun sen pistää sinne sen... Kuvitellaan, että tämä on nyt se laakeri. Se on tämmöinen holkki. Ja niin jos se lähtee menee vinoon tonne sinne reikäänsä, niin se ei ole hyvä. Eli olkaa huolellisia ja katsokaa, että se lähtee menee sinne suoraan. Koteloa voi lämmittää. Semmoinen 100 astettakin, kun saa tähän lootaan lämmintä, niin rupeaa menee jo melkein pudottamalla. Ei ihan, mutta melkein. Helpottaa, mutta sen piteleminen on ärsyttävää, kun joutuu olla kauhean kintaan kädessä, kun se on niin kuuma. Sitä voi kuumailmapuhaltimella vaikka painaa tuolta reiästä, että tämä lämpiää sieltä kolostaan. Niin. Tämä tulee niin kuin se holkki. Vedetään tällä kierteellä, kierretangolla nyt painetaan sinne paikalleen. Mä pistän kameran nyt tosiaan niin, että näette tonne. Noin. Eli siellä on mahdottoman iso prikka. Ja pari pienempää prikkaa, että saadaan mutterit pysyä ja tuplamutterit sinne. Ja tarvittaessa pidetään tangosta vielä kiinni, että se ei pyöri. Ja sitten täältä toisesta päästä ruvetaan kiristää mutteria. Niin näette, se rupeaa painuun sinne, se laakeri sinne sisään. Tämä menee tänne ihan tällainen. Ei ole raskas vääntää mitenkään. Siitä sen tietää, että se menee sinne, kun tämä menee tällain kevyesti. Ei tarvi hampaa tirvessä vääntää, eikä saakkaan. Se on tavallaan sellainen peltikuori siinä niillä neuloilla siinä laakerissa. Ja jos se menee vinoon, niin se on sitten entinen se laakeri yleensä. Se ei tykkää. Näin se sinne menee ja se vedetään sen... Näytän sitten, kun se on paikallaan, niin kuvataan se reikä, kuinka se siellä pitää olla, mihinkä asti se vedetään. Niin tällä. Ja koittaa saada tämän akselin tai tämän kierretangon mahdollisimman keskelle, niin se vetää silloin sitä mahdollisimman suoraan, ettei se lähde kiskoon vinoon sitä. Olkaa oikeasti huolellisia. Se on itselläkin joskus käynyt niin, että se menee vinoon, niin ei ole kivaa, kun on hätäily ja hosun. Noin. Noin se sinne menee. Ei ole tämän vaikeampia. Toi mun prikka on nyt sovitettu niin, että sen voi vedättää tonne ihan loppuun asti. Siellä on se tasainen se pohja. Mä otan tämän pois, niin näette se mitä vasten se menee toi. Sanokaan se prikka.
päättää sinne kattoonsa, niin se on semmoinen suora lätkä sieltä. Niin. Hätänen voi tietysti totakin vasten vedättää, jos ei ole, mutta olkaa varovaisia, ettei riko mitään. Stefapukkia vasten voi tietysti kiskoa kans, mutta mieluummin tämmösiä prikkoja. Näin. Ja tällähän sen saa myös pois sieltä. Ton. Elikkä pistää sinne vaikka hylsyn tai jonkun tänne. Ja sitten siihen muut tuplamutterit ja sitten tuolta niin vedättää sen tonne päin sitten sen vanhan pois. Taikka mitä sillä nyt on milloinkin tekemässä. Vaihtamassa koteloa, vaihtamassa laakeria, mitä tekee. Noin. Sen pitäisi olla nyt siellä. Nyt löysätään se, rupes meneen piukaksi, niin tarkistetaan, että se on siellä tarpeeksi pitkällä. Olettaisin, että on. Tämä on tämmöinen niksinurkkavideo taas. Otetaan sen verran löysiä sinne, että nähdään. Tämä on ihan oikeasti kätevä systeemi, joka enemmän näitä tekee tietysti, niin semmoiset sopivat holkit, niin se menee aina sinne suoraan, kun se on. Se voi olla akselillakin katsoa vähän, että se lähtee sinne suoraan ja vähän mallata. Noin, otetaan sieltä lähikuva. Mä otan tuosta lampu ja zoomataan sinne. No niin. Ja valoo tonne, niin tuolla näkyy nyt se, se on ihan tasalla se laakeri tuo ton katon kanssa, niin se on silloin siinä, sen paikka. Sillain se sinne menee. Ja nyt otetaan toi tuolta auki. Tarvitsemme kaksi työkalua tietenkin, kun kaksi mutteria. Niin kaksi mutteria niille tiedoksi, että miksi, niin siksi, että sen saa lukittua sen alapään niin, että se mutteri ei pyöri siellä omia aikoja. Ja tarvittaessa voi lukita tämän avaimella tämän toisen pään. Niin. Se ei toi tanko pyöri siellä, kun sitä veivaa. Ja voisi ne rasvaa laittaa vähän liukasteeksi noiden prikkojen väliin tänne ylös. Niin. Noin. Elikkä tämän näköinen vehje. Pari prikkaa ja muttereita. Näin. Tämmönen. Ja laakerin koon mukaan sovitetaan ja vehkeitten mukaan tämä. Ja oli yläpäässä vaan tarpeeksi iso prikka, että se peittää ton reijän. Silloin. Hyvin yksinkertaisia työkaluja. Ei tarvita mitään helvetin kalliita merkkikohtaisia jotain ihme vempaimia aina joka paikka. Ja tähän menee nyt sitten niin, että sinne tulee tuo putki, sitten tämä laakeri simmeineen tonne. Täällä on eteenpäin laakeri, se tulee tänne ensimmäiseksi tonne. Sinne tulee simmit alle. Ne simmataan. Edelleenkään en rupee näyttää simmaamista, siinä ei ole mitään näytettävää. Tätä puretaan ja kasataan tätä perää ja pistetään väriä tämän ja tämän pystyakselin laakerin väliin. Ja katsotaan, että se osuu oikeaan kohtaan tuossa. Mä en tiedä, mitenkä sen pystyisi kuvaa. Sen kun mä pistän sinne sitä maalia ja pyöritän. Sitten mä taas puran tämän koko paskan ja katon, että kumpaa mihinkä päin. 10 millin tai 3 satkua tai mitä vaan. Aivan tyhmää hommaa. Ja noissa pienemmissä, tässäkin varmaan, niin veikkaan, että kun mä pistän noilla vanhoilla simmeillä, tässä on kotelon vaihto menossa, niin se on niin lähellä, että tuskin tarvii tehdä mitään. Ei kauhean usein näissä pienissä tarvitse tehdä mitään. Se on ihan riittävän lähellä.
Mutta tällainen se kasaantuu, joo. Siellä se nyt on toi ja sinne tulee sitten pinion ratas. Ja sen jälkeen, taikka siis ei tule vielä, vaan ensin pitää toi takalaakeri ja nämä tulee sinne ensin tonne perälle. Ja sit vasta toi, tätä vasten pyörittää tätä ja sit toinen laakeri ja pöppöppö. Ootte nähnyt, en nyt kuvaa sitä sen enempää, mutta. Ja jammun vaihteen siirtäjä. Sen voin näyttää tässä. Sehän toimii niinku näin. Siellä on tämmönen ja boardit. Ja tämä tulee tänne, hahloon. Tänne näin. Ja se liikuttaa nyt tuota, mikä kytkee sitten tota niin sen vaihteen, niin se kun on puhuttu siitä, että kun, taikka minä olen puhunut, että te mitään puhu, kun te olette siellä, että te voi puhua, mutta kirjoittelette kaikkia mottipäisiä aina. Niin tota, se, kun se vaihde kytkeytyy nyt päälle, niin näillä hampailla kytketään se. Ja Yamahassa näitä on vähän enemmän kuin noissa Amerikan koneissa. Niin se johtuu siitä se, kun sä pistät vaihteen päälle, niin tää aina kurnauttaa tää Yamahan vaihde. Koska nää on niin taajassa, niin se on semmonen kurnautu. Tää on ihan, otetaan näistä joka toinen pois, niin ei kurnauta enää. Koska niitä on ihan samalla lailla täällä. Amerikan pojan koneessa on vähemmän. Niin se kerkiää uppoon sinne, eikä pomppaa yhden kahden yli ennen kuin se menee sinne. Se vaihde päälle. Toi on vähän paskanen toi, mutta siis ymmärrätte mitä tarkoitan. Niitä on niin taajassa, niin sen takia se kurnuttaa. Näin tällä kertaa, tämmönen pätkä. Hei, muistakaa tilailla kanavaa. Rupee 15 000 lähenee. Pidetään sellainen spurtti nyt, että 1000 tilaajaa vielä. Niin on siinä se 14 000 välissä, mutta se on ihan justiin. Mutta jos päästäisiin 15 000. Tosta voi tilata ja tosta katsella jotain muuta. Se on taas moro.